Jos rakastatte lapsianne, niin älkää viekö niitä mihinkään joukkueurheilulajiin. Älkää, koska joku on keksinyt semmoisen jutun, kun kaikki saa pelata. Miksi kaikki saa pelata? Miksi kaikki saa pelata? Viime viikonloppuna mun pojan ensimmäinen fudisturnaus. Kaikki sai pelaa. Ja mä olin silleen, että miksi kaikkien pitää pelaa? Me ollaan häviöllä. Ja se valmentaja oli silleen, että Ali, lapsille tulee paha mieli, jos ne ei saa pelata. Mä olisin, että vittu, mulle tulee paha mieli tästä. Se oli silleen, no mitä sä haluat, että mä teen? Mä sanoin silleen, että ota mun poika pois, se on se syy, miksi me hävitään. Kato sitä! Kato sitä! Hyvä rakas vittu, väärä maali! Fuck! Nyt se otti housut pois!